a fool this time. I'll do it till the sun goes down and all through the night time. Oh yeah, I'll tell you what you wanna hear. Keep my sunglasses on while I shed a tear. It's never the right time. Yeah. I put my arm around so you are strong, I am. I put my arm around, I show you that I am. I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Yeah, I'm unstoppable today. Break down, only alone I will cry out now. You'll never see what's hiding out deep down. Yeah, I know, I've heard that to let your feelings show is the only way to make friendships grow, but I'm too afraid now. Yeah, I put my... Viimeiset kovat kyykyt meni kyllä pirun hyvin. 300 asti ykkösiä, mutta sen jälkeen tein penkkiä ja en tiedä mitä. Jotain tuolla kainalo, rinta, käsi alueella tunsin kipua. Mutta katsotaan, toivotaan, että pystyy nää viimeiset jotain kohtuudella ja saa jotain jonkin näköisen tuloksen kisoissa, mutta kuitenkin jotain tämmöistä aina tulee. Niin, ei se todennäköisesti mikään hirveän merkittävä juttu ollut, kun sä kuitenkin ihan hyvin pystyit siinä sitten sen jälkeen vähän pienemmällä kuormalla tekemään, eikä juuri sillä lailla tuntemuksia ollut. Niin kyllä. Todennäköisesti ei mikään. Mä jo mietin siinä kyykyn jälkeen, että ei oo sattunut moneen vuoteen näin vähän polviin 300 kilossa. Että näinkö tästä prepistä tuli kaikkien aikaan preppi, mutta niin vaan. Se pilkka omaan nilkkaan taas. No, ei voi tietää. Kyllä se voi olla nyt ihan vaan joku pieni tuntemus, mikä menee ihan ohi suorilta. This is powerlifting. Jaha, sitten onkin totuuden hetki, että pari vuorokautta siitä on, kun vähän tuntuu jotain kipua tuo kainalo alueella penkissä. Katsotaan, kuin meidän käy tänään. Uskoisin, että ei vaikuta pahasti, mutta tämmösiä nää on aina nää kisaprepit, että jotain tulee ja sit sitä saa miettiä, että mitä tässä nyt tapahtuu, mutta eiköhän tästäkin selvitä. Joo, no ei todellakaan tuntunut hyvältä. Jonkin verran pystyi tekemään myös noita tommosia leijustoppeja useamman sarjan. Kyllä se vähän särkee tonne. Toivon mukaan se nyt siitä lähtee, että kyllä se kuitenkin ihan hyvin pystyi niinku leijustopilla tekemään, kun ei tarvinnut ihan niin syvälle laskea. Että eiköhän se siitä nyt kohtuulliseen kuntoon kisaan tuu, mutta on tää nyt taas tämmöstä, kun 10-11 päivää, mitä tässä on kisaa, 12 päivää ja joutuu ressaamaan, että kuinka sitä pystyy penkkaamaan siellä, mutta kyllä mä nyt uskoisin, että siitä jonkinlainen saadaan. Ai että, nyt oli viimeiset yhtään noin kunnollisemmat vedot, vaikka ei ollut enää mitään kovin haastavaa. 8,5 vuorokautta omaan kisaan ja 300 ei ole kyllä, vaikka ei nyt vielä ole sillä niin varsinaisesti kevenneltykään ja muutenkin
kroppa on aika dietin riuduttama tällä hetkellä, mutta 300 on kyllä, ei ole noin kevyt varmaan juuri ikinä ollut, että kyllä nyt on niinku vedon suhteen on kyllä erittäin odottava fiilis. Toivottavasti toi rinta hauis kainaloseutu, en nyt oikein tiedä mikä se on, mutta tuntuu nyt jo huomattavasti paremmalta, että toivon mukaan se nyt kuitenkin menisi sitten niin, että ei vaikuta juuri kisassa penkkaamiseen, niin saatais sitten penkkayteen iloisesti aikaiseksi. Joo, se on sitten kisaviikon maanantai. Sunnuntaina kisat. Tänään oli paino jo 106,7, että aika lähellä ollaan. Että tässä niinku 6 päivää ennen on monesti ollut kyllä paljon enemmänkin, että siinä mielessä hyvä tilanne. Tänään pitäisi vielä tehdä ihan kevyesti kyykkyä ja penkkiä, ei ehkä ihan niin kevyesti, ja jotain ihan keppijumppaa muistuttavaa maastavetoa. Luulin silloin jokunen päivä sitten vielä, että toi kipu tuolla rinnan kainaloalueella olisi ehkä hauisjänne kipua muuta, mutta kyllä se nyt sit selkeästi on huomannut, että se paikantuu enemmän tonne rintaan, että se on ollut vähän huolestuttavaa, mutta tein kuitenkin lauantaina pystyin 180 menee ja se selkeästi niin kuin meni muutamassa päivässä lähes oireettomaksi ja kyllä se vähän siinä tuntui ja nyt on taas pari päivää lepoa eikä siinä juuri ole tällä levossa mitään tuntemuksia, että uskoisin, että pystyn kuitenkin aika hyvin kisassa penkkaa. Täytyy ehkä tietysti olla hieman realistinen sen suhteen, että ei se hyvin todennäköisesti ei tule mitään enkkanostoja kisassa tule siinä nostamaan, mutta otetaan sen mitä saa ja ei se muutama kilo penkissä sinne tänne niin yhteistuloksessa nyt niin hirveästi näy, että ei se ole väliä, mutta täytyy nyt tosiaan aika maltilla mennä nämä viimeiset penkit, ettei se siitä mene pahemmaksi ja paranee sitten kisaa kohti samaa vauhtia kuin se on nyt jo mennyt. Tossa varmaan nyt sitten parin päivän sisään aloittelen vähän nostaa vesimääriä ja vesitankkausta suorittaa ja sitten sen ihmeellisempiä. Reenit on aika vähissä ja fiilis on ehkä hieman ryytynyt matalista kaloreista, mutta kyllä se lähtee tästä paraneen, kun vaihdetaan loppuviikosta ruoka-aineita vähän fyysisesti kevyempiin, mutta kaloritiheämpiin ruoka-aineisiin, niin pystyy vähän kaloreita todennäköisesti nostaa, vaikka painoa vedättää sinne loppuviikkoon. No niin, nyt edetään kisaviikon tiistaita. Nyt kyllä pikkusen huokaisen helpotuksesta ton rinnan suhteen. Että kyllä siellä ihan oikeasti jotain viime
viikolla venähti tai muuta, mutta sit se niinku päivä päivältä siitä kyllä meni paremmaksi. Ja nyt eilen se kerta kaikkiaan ei tuntunut enää yhtään mitään siinä kun huolella otti asennon. Että toivoisin, että kohtuullisesti pystyy nyt kisassa kyllä sit penkkaan. Nyt tässä ei sit oikeastaan ole enää kuin ihan kevyttä penkkiä ennen kisoja ja odottavainen fiilis. Katsotaan mitä jää Oulusta käteen. Vai jääkö mitään, mutta... Oli ihan pakko käydä hakemaan vielä kisaa varten klusteridextriiniä hiilarijuomaksi. Yleensä on vetänyt ihan jollain urheilujuomilla tai maltoseoksella, mutta ajattelin, että jos se edes jonkun minuutin nopeammin imeytyy puntarin jälkeen, niin täytyy semmonenkin kortti kääntää. Kyllä mä yleensä on niinku, varsinkin tässä niinku just ennen kisaa ja muuta, niin sitä ajattelee aina, että ei tämmöisillä niinku pikkujutuilla ole mitään merkitystä, mutta sitten taas toisaalta, että jos sä teet ison määrän niitä pikkujuttuja, joilla on ihan häviävän pieni merkitys, niin sitten niistä kokonaisuutena saattaa muodostua kuitenkin merkitystä. Ja isoin ehkä on kuitenkin se, että jos joku tommonen pieni asia tuntuu, että se auttaa, niin lumen vaikutus on jo suuri. Vaikka koittaa sitä vähän varoa, ettei liikaa menisi semmoseen, että uskoo kaiken maailman ihmejuttuihin, mutta. Ja siis tarkentaakseni vielä, että siis klusteridextriini on hiilihydraattijauhe, joka pitäisi olla nyt niinku markkinoiden nopeiten imeytyvä tuote, että sillä se tommosessa kun on niinku vähän niinku kiire puntarin jälkeen saada sitä imeytettyä sitä sokeria sinne verenkiertoon, niin siksi sitä. Se on vaan tosi kallista, maksaa varmaan 5-10 kertaa enemmän kuin vaikka maltodextriini, niin se on se, miksei sitä ehkä ihan joka reenissä käytä. No niin, nyt on Ouluun saavuttu eilen illalla. Tosiaan paino alkaa olemaan pikkuhiljaa kohillaan ja oma fiilis on nyt ihan hyvä, että tänään oli paino jo 105,0 aamulla ja eilen oli valtavasti vettä juotavana ja kohtuullisesti kaloreita, ruoan volyymi kuitenkin minimissä ja ei oo näin vähän ollut vedätettävää varmaan juuri koskaan, että aika hyvä meininki sen suhteen. Toivotaan, että se näkyy parempana fiiliksenä kisassa. No niin, nyt ajattelin tehdä voiceoverina tän kisan tästä läpi. Tosiaan puntaripaino oli 104,58 ja ihan nätisti pääsin puntarista läpi. Tässä on näitä kyykyn lämmittelyjä, joitain kuvattu ja sitten päästiinkin aloituspainon kimppuun. Aloitin tuolla 280 kiloa. Semmonen mulle mitosmaksimi noin about, että siis käytännössä viimeinen lämpö, että on tykännyt aika maltilla aloittaa kyykkyä ja sit ottaa vähän isomman pompun tokaan kyykkyyn. Tässä kohtaa tosiaan oli toi painovedätys aika helppo, niin tuntui niinku kyllä ihan äärimmäisen hyvältä tää kyykky, että niin näkyykin, että aika iloisesti toi liikkuu. Sitten tokaa laitoin 300. Siinä tuntui, että meni aivan läpi toi kyykky. Melkein tuntui, että meidän lattiaan pommilla ja sattui polvea ja vaikka mitä. Ja sitten pistettiin toi 306,5 tähän viimeiseen, jonka olin ihan varma, että saisin, mutta sitten tuossa puolivälissä
jotain ihmeellistä kävi, en tiedä, jotenkin tasapaino tai jotain meni ja tanko liikkuu alaspäin ja toi meni sitten hylkyyn toi kyykky. Se yritettiin siinä vielä protestoida, mutta kyllä tosta videoltakin näki, että ei siinä mitään protestoitavaa ollut, että kyllä se oli ihan oikea tuomio, että ei ole virheisiin varaa noissa omissa maksimipainoissa. Sitten tässä päästiin penkin lämmittelyyn. Tää oli tosiaan nyt vähän sitten jännittävä tää, että kuinka toi rinta kestää ja ihan okolta tuntui noi lämmöt, mutta sitten tässä ensimmäisessä penkissä niin siellä samalla alueella, missä silloin vajaa pari viikkoa ennenkin saa jotain venähty, niin vähän tuntui taas jotain rutinaa. Ei se nyt niinku paljon sattunut, mutta kyllähän sitä pelästyy. Ja sitten en siinä sitten pidin homman omana tietona, niin kun ei viittinyt ihan hirveästi ruveta ääneen siinä huoltajille tai muillekaan. Ja ajattelin, että nyt täytyy vaan koittaa pengata sillä lailla, että varoo sitä rintaa. Ja kyllä mä sit onneksi pystyinkin aika hyvin. Tietysti joutui sitten ottaan aika maltilla nämä seuraavat penkit, mutta säilyttiin kuitenkin sen suuremmitta vaurioita, että 182,5 tähän tokaan penkkiin ja se oli ihan tommonen helppo varovaisesti nostaa, niin se on vähän tollaista tahmeata ja sitten 187,5 vikaa ja ihan kivasti kuitenkin että 7,5 kiloa enkasta sillai vähän niinku venähtäneellä rinnalla, että kyllä tossa oli katastrofiainekset kuitenkin sillai vielä vaikka sitten lopulta ihan hyvä tuli tostakin. Taas. Tommonen ihan kohtuullinen perusnostonatiski. Ja itse asiassa mistä toi yksi punainen tuli tässä vielä uudestaan se. En tiedä mistä toi tuli toi yksi punainen, ei käynyt ihan selväksi, en tiedä sitten nousiko persin vai mitä nyt. Sitten päästiin vetoon, siinä ei tullut lämmöistä otettuakaan näköjään videoita. Tässä 300 avaukseen, ihan perus helppo ensimmäinen nosto. Sitten toiseen pistin 3.15, tällä vähän varmistelin sitä mestaruutta, että siinä oli kuitenkin sen verran jo, oli ottanut kaulaa kakkoseen, että olin aika varma, että tän kun tästä ottaa, niin sitten voi pistää ihan mitä huvittaa viimeiseen. Ja seuraavaksi nähdään kuinka se sitten menikään. Eino Järvisalo, Tampereen voimanostaja, Suomen mestari tänään, mutta taihoissa uudet ennätysraudat maastanostossa. Joo, no niin, eli viimeinen veto tuli kanssa ihan hyvin ylös ja tuli toi ensimmäinen avoimen luokan Suomen mestaruus itselleen ja täytyy sanoa, että tuntuu kyllä erittäin hyvältä, että paljon ollut vaivojen kanssa ongelmia viime vuosina ja sitä kautta sitten ollut vähän vähemmänkin ehkä välillä motivaatio kehittymiseen, kun tuntuu, että on ollut niin haastavaa loukkaantumisten kanssa. Mutta nyt kuitenkin kisaenkka taas yhteistuloksessa ja maastavedossa ja kyykky lupaili hyvää, vaikka lopputulos ei sitten ollutkaan enkka. Ja toi penkki nyt oli mitä oli, mutta ei sekään varmastikin on tosi lyhyen ajan ongelma toi rinta, että päästään siitä kyllä nopeasti yli. Katsotaan mitä jatkossa. Eiköhän tässä jatkossakin jotain nostella.